Tämä Suomihan on menossa ihan sekaisin. Siis rikkaat kahmi itselleen uusia etuja koko ajan ja sitten tavallista keskiluokkaa verotetaan enemmän ja enemmän. Mistä hemmetistä on kysymys? Kaikki on Ben Zyskowiczin syytä. No ei, se on vitsi. Mutta hän on ollut pitkään kuitenkin mukana politiikassa. Sen lisäksi meillä on Suomen kaunein nainen Viivi Pumpanen. Tästä tulee supershow. Lämpimästi tervetuloa, rakkaat katsojat. Minä tykkään teistä. Ja tämän viikon uutiset jostain syystä aika paljon liittyy hampurilaisiin. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Siis mehän luullaan, että ranskalaiset on tosi Amerikka-vastaisia. Ei pidä paikkaansa. Ranskalaiset rakastaa oikeasti Amerikkaa. Ne rakastaa myös McDonald'sia. Ja tämän takia Ranskassa on nyt kehitetty, tämä on tosi uutinen, siis siellä on kehitetty Ranskaan sopiva oma Ranskan markkinoille suunnattu täytetty patonki McBaguette. Jota aletaan myydä pelkästään Ranskassa. McBaguette. Ja siellä oli muitakin hampurilaisuutisia. Itse asiassa saman päivän Iltalehdessä kerrottiin, että Oulun lähellä Jäälissä myydään hampurilaisia, jotka painaa 2,5 kiloa. Suomessa se jotenkin halutaan tehdä tällä masentavasti, että tähän joku ihan älyttömän iso ja kamala hampurilainen, josta tulee vaan niin kuin sydän- ja verisuonitauteja ja eliniän odote lyhenee 5 vuodella, kun sen syö. Ja sen lisäksi Alajärvellä oli Grillionon maailmanmestaruuskisat. Mutta mä oon kuullut itse asiassa McDonald'sin pääkonttorista salaisia uutisia. Mä en tiedä, saako näistä vielä puhua. Mutta ne on tämmöinen täsmämarkkinointi luvassa muutenkin, muuallekin maailmaan. Siis kun McBaguette tulee Ranskaan, niin Suomeenkin on tulossa oma purilainen. Sen nimi on vielä julkistamattomien tietojen mukaan McDepression, eli Mac-masennus. Ja ainekset on suurin piirtein tämmöiset. Itse asiassa on aika tarkasti tällaiset. Eli ensin otetaan tämä hampurilainen. Tämmönen näin. Perushampurilainen näin. No niin. Tullut näitä eineksiä aukastuukaan pitkään aikaa, koska TV-ihmiset syödään vaan hienoissa ravintoloissa. Mutta joka tapauksessa tässä on tämä hampurilainen. Sen sisälle laitetaan masennusta lisäämään Jukkapojan levy. Myös Hectorin levy käy. Sittenpä pikkusen masennuslääkkeitä tähän mausteeksi. Ai niin, ja tärkeä osuus unohtui, jotta saadaan kunnon maku, niin otetaan olutta. Näin. Ja sitten nämä leivän viipaleet dipataan täällä oluessa. Näin. Noin. Tämä tuntuu ihan samalta kuin Jaakko Kolmosesta tai Hans Välimäestä. Mutta siis perusresepti, oluessa dipatut sämpylät, pihvin päälle Hectorin tai Jukkapojan levy, masennuslääkkeitä, tehdään kasa ja sitten tämä kaikki kääritään sairauslomahakemukseen. Näin. Ja Suomen markkinoille suunnattu McDepression on valmis. Haluatteko te maistaa kumpikaan tänne? Ei, kiitos. Ei kuulosta hyvältä. Nyt on juutalainen pääsiäispyhä, ei saa syödä leipää. Aivan totta, aivan totta. Etkä se ei ole kauheasti muuten alkoholiakaan, mutta paitsi sitä on vaan käytetty tässä niinku mausteena. Ja jos ette ole huomannut, niin otetaan vähän jääkiekkoa tähän väliin. Nimittäin SM-liigassa pelataan finaalipaikoista ja luonnollisesti on sähköä ilmassa. Valtakunnan toiseksi kovin bad boy minun jälkeen, eli Jarkko Ruutu on aiheuttanut Jyväskylässä närää rajulla otteella. Ja nyt Urheilulehti väittää, että erotuomarit pelkäävät Lahden Pelikanssin päävalmentajaa Kai Suikkasta. Siis Pelikanssin Kai Suikkasta pelätään. Mun mielestä tämä vaikuttaa aika uskomattomalta. Meillä on nyt pieni näyte itse asiassa siitä, kuinka sympaattinen Kai Suikkainen erään jääkiekko-ottelun jälkeen oli. Ja mä haluan varoittaa perheen pienimpiä naisia ja lapsia. Sitä puhuu nyt telkkarissa vähän ranskaa. Löydetään tähänkin otteluun. Nyt on ihan käsittämätöntä. 4 peliä on käynnissä Suomen maassa. Ja tänne raahataan vittu kaikennäköisiä rantaloita, joka ei ole eläessään viheltänyt yhtään hyvää peliä. Ei eläessään. Niin se saa siitä palkinnoksi saatana tulla playoffeihin tuomariksi. Mut itse peliin. Ei tämmönen pelota ollenkaan. Eihän siinä mitään. Pientä tunteen paloa. Ja sitä on varmasti tänään ollut ilmassa myös Finskillä eli Finnairilla. Siellä taas Finnairin tiedotusosastolla on ainakin töitä, jos ei muualla koko paikassa. Nimittäin tänään tuli siis uutinen, että Finnair aikoo irtisanoa 280 työntekijää moottori- ja laitehuollosta vastaavasta yksiköstä.
Se on huentavaa kuulla, että ne on nimenomaan sieltä moottori- ja laitehuollosta, kun lähdetään sitten lentämään. Tämähän ei kauheasti vaikuta siihen, että mikä Finnairin slogan on tästä lähtien. Tähän mennessähän se on ollut illaksi kotiin, mutta nyt ainakin YT-neuvottelun jälkeen työntekijöille sanotaan Finnairille, että illaksi kotiin, eikä tarvitse enää huomenna tulla takaisin. Hei, itse asiassa meidän toinen vieras Viivi Pumpanen, sä oot ollut lentokentällä töissä. Joo, kyllä. Se oli Finavia-alainen yhtiö. Miten sä teit siellä siis? Joo, eli siis tytäryhtiöllä Airprolla. Ja mä oon oikeastaan tehnyt lentokentällä vähän kaiken näköistä, paitsi en ole siivonnut enkä ole tarjoillut missään ravintolassa. Et mä oon ollut lähtöselvityksessä ja gate-koordinaatannut ja matkustamopalveluvirkailija tällaisella pitkällä nimikkeellä. Että lentoja valmistellut, flight planeja tehnyt ja niitä kippareille kipittänyt kovaa vauhtia ja sellaista. Miltä toi uutinen kuulostaa? Siis 280 irtisanotaan. Tähän tulee vähän niin kuin huonoa aikaan, kun siellä on pikkusen jostain asuntojärjestelyistä ja muista ongelmista puhuttu aikaisemmin. Joo, no siis jotenkin tosta on ollut kyllä jo aika pitkään Finnairilla. Et mä en ole ollut siellä sen jälkeen, kun missiksi tulin, että silloin yksikön päällikkö mulle sanoi, että täytyy mennä sinne, mihin sydän sanoo, ja jos viihde sitä kutsuu, niin sinne sitten, mutta ei kuitenkaan mun työsopimusta sieltä koskaan ja ID:tä suljettu, että ainoa mahdollisuus lähteä takaisin, jos kyllästyy näihin hommiin, mutta silloin jo, siis 2009 loppuvuonna mä lopetin siellä ja ennen sitä mä ehdin olla siellä 3-4 vuotta töissä, niin oli jo jatkuvasti siis kaikki tietää sen, jotka on joskus käynyt lentokentällä tai lentänyt. Tämä on niin ehkä suurimpia kliseitä, mitä ihmiskunta on keksinyt, mutta kaikki tietää sen, että lentojen mennät. Ylipäätään lentokenttävirkailijat on ihan hemmetin hyvän näköisiä. Ne on niin kuin kauniita. Vai mitä, Ben? Kyllä, ehdottomasti. Viivi ainakin. Niin, mutta siinä on, miten se tehdään siinä työhakutilanteessa? Miten niille niin kuin, ei niin näteille sanotaan, että no, sun paperit ei riitä, että sä oot niin kuin tohtori ja sä oot väitellyt lentokoneturvallisuudesta ja sä osaat tarjoilla täydellisen gin tonicin, mutta sä et olekaan hyvän näköinen. Miten se sanotaan? Miten sinne tulee vaan niitä kauniita töihin? No en mä tiedä. No ei se nyt, siellä on kaikenlaisia ihmisiä töissä, että eihän sitä nyt varmaan ihan, onhan siellä pääsykokeet kuitenkin kaikkiin tehtäviin, missä vähän vaaditaan enemmän matemaattisia ja loogisia taitoja eikä vaan kielitaitoa. Ja sitten pyydetään lähettää se valokuva, eikö niin? Pitäisi tehdä semmoinen lentoemäntähaku, että ei pyydetä ollenkaan lähettää valokuvia, niin voisi vähän muuttua sekin skene. Mutta kyllä Ben Zyskowiczkin ymmärtää naiskauneiden päälle, vaikka hän ei kauheasti siitä puhu. Mä oon pahoillani, Ben ei tiedä tästä, mutta mulla on yksi salakuva, mikä mun on pakko näyttää tässä nyt. Sä nimittäin esiinnyt tässä kuvassa jonkun epäilyttävän blondikaunottaren kanssa. Mitä hemmettiä? Selitys luvassa katkon jälkeen. Kuka tämä oikein on, tämä blondi, kenen kanssa Ben Zyskowicz tuossa aika erottisesti istuu? Nyt katkolle. Nyt jo. Joo. Vähän on helppo touksi. Vieraan tänne. Ja tervetuloa takaisin Tuomas Enbuski Talk Shown pariin. Ja tänään vieraana Viivi Pumpanen ja Ben Zyskowicz. Ja puhutaan siitä, että miten hulluksi tämä Suomi on mennyt. Siis vähän tulee semmoinen fiilis nyt. Nämä on rahallisesti pikkujuttuja. Mä ymmärrän sen. Jonkun valtion budjetin miinukseen verrattuna, niin ei nämä ole isoja rahoja, mutta kyse enemmän moraalista ja käytännöstä. Siis esimerkiksi Hesari kertoo tänään, että eläkevakuutusyhtiö Veritaksen hallituksen puheenjohtaja Kjell Sundström. Pidetään hänen kuva nyt tähän. Tässä on Kjell. Näin. Kjell Sundström asuu alivuokralaisena yhtiön arvoasunnossa Turussa. Tässä on tämä asunto, missä Kjell Sundström asuu. Se vuokraa sitä Åbo Akademin säätiöltä, joka taas vuokraa sitä Veritakselta, jonka hallituksessa tämä Kjell on. Ja tämän kuvion tarkoitus on varmaan vaan niin kuin jotenkin kiertää veroja, koska Åbo Akademin säätiö on yleishyödyllinen säätiö, joten se saa verovapauden tietyissä asioissa. Ja tämä säätiö on Veritaksen suurin osakkeenomistaja. Åbo Akademin säätiön hallituksen puheenjohtajan Christopher Taxellin mukaan, niin tässä järjestelyssä ei ole mitään ihmeellistä. Mikä tavallaan aika surullisesti sanottu, koska se on niin kuin totta. Eihän tässä todellakaan olekaan mitään ihmeellistä, se on nimittäin maan tapa.
Ja Veritas siis kertoo, että sen toiminnan peruselementtejä on rehellisyys, luottamus ja avoimuus. Sä oot ollut mukana politiikassa aktiivisesti 70-luvun lopusta, sitäkin ennen jo. Joo, 60-luvun lopusta. Kyllä, mutta eduskunnassa vuodesta 79. Joo. Miten ihmeessä tästä Suomesta on tullut tämmöinen hyvä veliverkostojen maa? Mä uskon, että tästä ei ole nyt tullut tällainen, vaan päinvastoin mä uskon, että joskus 50-luvulla, 60-luvulla, 70-luvulla tällaisten erilaisten säätiöiden ja niiden lähipiirien keskinäiset suhmuroinnit just asunto- ja muissa asioissa on ollut paljon yleisempiä kuin tänä päivänä, mutta tänä päivänä meillä on valveutunut media, muun muassa Helsingin Sanomat ja Tuomo Pietiläinen aivan erityisesti, jotka setvii näitä asioita ja paljastaa näitä suurelle yleisölle. Eli itse asiassa mä uskon, että tämmöistä suhmurointia oli enemmän, mutta siitä tiedettiin vähemmän. Nyt siitä on vähemmän, mutta sitä tiedetään enemmän ja hyvä niin. Niin, se on hyvä, että tiedetään ja media tekee siis tärkeää työtä. Kyllä, koska se on vähentänyt ja vähentää edelleen tällaista suhmurointia. Mutta Viivi esimerkiksi, niin miten sä asut? Siis tavalliset ihmiset mun mielestä asuu sillä tavalla, että ne ostaa asunnon tai vuokraa sen jollain tavalla markkinahintaan tai sitten ne saa sossusta asunnon. Tää on niinku 3 vaihtoehtoa, mutta tämmöisiä ihmessäätiökiertelyjä, jotka niinku näyttää epämääräisemmältä kuin Ilkka Kanervan parisuhdekuviot, niin tämmöisiä ei ole tavallisilla ihmisillä. Joo, ei, mä asun ihan perusvuokraa. Niin, miltä toi näyttää se, että niinku semmoinen, että jos jollain niinku eliitillä on mahdollisuus kaikkeen tommoisen kikkailuun? Niin, jollain on. Kaikille ei ole. Niinpä. Mutta siis eikö se ole vähän niin kuin, sä oot kotoisin Vantaalta? Joo. Ja minkälaisesta niin kuin, taustasta sä oot? Oot sä niin kuin, työväenluokkainen, köyhä, rikas? Mikä sä oot? En edes niin sanotusti varakkaita ihmisiä niin sanotusti. Et siis mun sukuhan on ihan Lapista ja ihan tällaisia maalaishenkisiä luonnonläheisistä olosuhteista kotoisin. Ja siis mäkin olen viettänyt osan lapsuudestani ihan pohjoisissa. Ja Vantaalla kuitenkin ollut kirjoilla aina ja ihan perus työväkeä mun perhe on ollut ja lama-ajat koettu ja niistä kärsitty. Miten te kärsitte lama-ajasta esimerkiksi? Oho, äläpä sotke. Kyllä. No siis... Oli ne lääkkeet tuossa hampurilaisessa, jotka sekoitti mun koordinaatiota. Nykäsit sen. Ne vaikuttaa nopeasti. Joo, hyvä hampurilainen. Joo. No siis miten kärsitte lamasta siis? Totta kai niin, että esimerkiksi isällä loppuu työt ja sitten ei tule rahaa ja sitten eletään kädestä suuhun sillä, mitä on säästössä ja loppujen lopuksi ei paljon ja äiti puskee enemmän töitä ja sitten odotetaan, että isä saa töitä ja niin edespäin. Et sitähän se on. Nimenomaan. Se on rankkaa. Mutta vaikeaa on nytkin, Ben. Miten sä näet, kun sä oot, no okei, sä oot myös, sä voit käyttää tuon yksinhuoltajakortin, että sä oot myös köyhistä oloista Itä-Helsingistä oikeesti. Itä-Helsingistä, Helsingin kampista. Joo, mutta köyhistä oloista kuitenkin. Kyllä, meitä asui 4-henkinen perhe vuokrayksiössä silloin, kun mä olin pieni. Okei, mä oon mielestäni ainoa, joka on asunut niin kuin ylemmän keskiluokan niin kuin hyvin toimeentulevassa perheessä. Eli niin kuin, tavallaan teidän pitäisi syyttää mua. Mistä? En mä tiedä. Mut siis, musta ei pidä syyttää mistään, koska Suomessa on menty valtavasti eteenpäin niistä 50-luvun ajoista, jolloin me asuttiin 4-henkinen perhe vuokrayksiössä. Ei tänä päivänä 4-henkiset perheet asu vuokrayksiössä normaalisti ja hyvä niin. Mutta mun on pakko sanoa anteeksi tohon väliin. Muutenkin, kun sanotaan, että mikä Suomessa on vikana, niin totta kai Suomessa on paljon vikana. En mä sitä ollenkaan kiistä. Mutta Suomi on kuitenkin, pitää muistaa, niin maailman parhaita maita kaikissa mittauksissa. Ja itse uskon, että ihan objektiivisesti ja oikeasti arvioiden Suomi on maailman parhaita maita. Ja mä itse näen niin, että jos puhutaan tätä sosiaalipuolta ja mikä on vikana, niin ei niinkään se, että ei ole riittäviä tulonsiirtoja. Mä katson, että työttömille ja muille maksetaan suunnilleen se, mitä voidaan. Mutta mun mielestä näissä palveluissa, paljonko esimerkiksi koululaiset pystyy kouluaikana saamaan jotain koulukuraattorin ja kouluterveydenhoitajan palveluita, lapsiperheet saamaan jotain kotipalveluita. Siinä on paljon tekemistä. Mutta sä puhut tosi paljon, niin vaikea palata siihen, mitä sä sanoit alkuun, just toi 4-henkinen perheyksiössä Helsingissä asuu, niin mun on tohon väliin vaan pakko sanoa, Suomi on munkin mielestä ihan loistava maa asua ja on todella tyytyväinen, mutta mun täytyy sanoa, että se on jo hienoa, että on joku pystynyt asua Helsingissä, vaikkakin vaan yksiössä, koska on perheitä, jotka ei voi muuttaa ikinä edes Helsingin Kehä kolmosen sisäpuolelle, koska asunnot maksaa niin paljon enemmän. Et se mun mielestä niinku kertoo kans aika paljon siitä perheen taloudellisuudesta. Toi on, Viivi, ihan hyvin ajateltu, mutta ei se ole ihan totta, koska on ihan selvää, että jos
tämmöinen nelihenkinen perhe olisi valmis asumaan yksiössä, niin niillä olisi varaa asua Helsingissä Mutta onko yksiössä. nyt niin, että yleensä Mutta missit... totta kai on järkevää, että ne ei ole valmiita asua yksiössä. Ei pidä kenenkään nelihenkisen perheen asua yksiössä. Hyvä, Viivi. Niin, mutta siis mä tarkoitin sitä, että maakunnista voi löytää isomman kämpän samaan hintaan nelihenkiselle perheelle, kun sen yksiön Helsingistä. Toi on totta, kyllä. Niin, ja jos ei ole niinku mitään kulttuurfondenin tai muita kavereita, niin niistä yksiöistä täytyy maksaa ihan markkinahinta. Mutta Viivi politiikkaan. Mutta ilmeisesti tämä puolue ei olisi kokoomus, vaan se olisi vasemmistoliitto tai muuta, niin kuin näistä kommenteista päätellen. Ei näistä kommenteista voi päätellä vielä mitään. Ja en ole Viivin kanssa tainnut koskaan politiikkaa puhua, niin mulla ei ole käsitystä Viivin poliittisesta mieltymyksestä. Mutta musta hän on erittäin hyvä siinä duunissa, mitä tänä päivänä tekee viihteen maailmassa. Ja jos joskus politiikka kiinnostaa, niin varmasti löytyy se sopiva porukka, missä lähtee mukaan. Viivi on nyt tulee ennakkoluulosta. Mä pyydän anteeksi jo. Anteeksi kaikilta taas. Mut Viivi on poikkeuksellinen missi sillä tavalla, että sä oot niinku karismaattinen, fiksu, sä oot kartalla. Tiedätkö, ei, mut siis hirveän usein missit on nuoresta saakka tajunnut olevansa kauniita ja sitten kun ne tulee sohvalle, ne vaan keskittyy näyttämään hyvältä. Mutta toi sun ennakkoluulo ei välttämättä ole totta, että jos me ajatellaan niin vaikka parin vuoden takaista Miss Suomea Essi Pöystiä. Erittäin fiksu nuori nainen on lähtenytkin politiikkaan mukaan jonkun verran ja valmistunut sairaanhoitajaksi ja niin edelleen. Että mä en halua väheksyä sitä yhtään, mutta silti kun tämä Benin talli on olemassa ja sä niin etsit sinne ihmisiä, niin minkä ihmeen takia sä etsit sinne just sitten tämmöisiä missityyppisiä aina? Viivi on sinne hyvä, mutta Tämä Benin talli on vähän myyttisempi ainakin, mitä se on oikeasti ollut. Ja tämä on aivan väärä käsitys, että mä oon tukenut vaan nuoria naisia. Mä oon tukenut erittäin paljon nuoria miehiä erilaisissa vaaleissa, muutamia, jotka tämän päivän Suomessa on ihan politiikan huipputehtävissä, mutta jostain syystä media, talkshowt ja viikkolehdet ja iltapäivälehdet ei ole ollut yleensä, eikä ole yleensä kiinnostuneita nuorista miehistä politiikassa. Ne on paljon kiinnostuneempia nuorista naisista politiikassa. Se mua kiinnostaa, miten sä teet sen, kun sä oot harvinainen poliitikko siitä, että sä pystyt ottamaan tämän viihdegenren täysin haltuun. Sä olit 10 tonnissa aikanaan ja sä oot esiinnyt viihdeohjelmissa niin kuin tämä. Ja sit sä voit olla seuraavana päivänä niin kuin A-studios väittelemässä jostain verojutusta. Sä pystyt tekemään niin kuin molemmat maailmat yhdistämään uskottavasti. Yleensä se on jompikumpi. Miten sä oot onnistunut siinä? No ei musta tossa ole mitään vaikeutta. Harvoin ne ohjelmat päällekkäin nauhoitetaan. Että totta kai jos mä oon A-studiossa, niin mä puhun siitä, mistä siellä on puhe vaikka Euroopan velkakriisistä tai jostain muusta. Ja jos mä oon 10 tonnissa, niin siellä on kiva yrittää olla nokkela näissä. Sääli, että 10 tonnia on lopetettu ainakin Väisäsen vetämänä, niin se oli oikein hauska viihdeohjelma. Mennään nyt katkolle, mutta palataan tähän kuvaan vielä. Mä haluan näyttää tämän kuvan vielä. Tuleeko se kuva sieltä? Tämä kuva. Ben Zyskowicz on nähty ihmeen kauniin blondin kanssa. Ja... Se on ihan viime kesältä. Tämä on viime kesältä, kyllä. Vähän on viiksiä leikannut. Tästä lisää katkojakin. Mitä hemmettiä tässä tapahtuu? Meine Damen und Herren, lämpimästi tervetuloa Tuomas Elmusko Talk Shown pariin ja Ben Zyskowicz ja Viive Pumpanen tänään siis vieraana. Ja katsotaan nyt vielä kerran tämä kuva, jota on hehkutettu tässä. Salakuva Ben Zyskowiczista. Tämä on ilmeisesti viime kesältä. Kyllä joo, ja tämä nainen on Paris Hilton. Hän oli tämmöisellä pikavierailulla Suomessa ja mä ryhdyin hänen oppaaksi. Mentiin vähän kaivariin. Toi on sun vaimos, onko? Eikö se ole kaivarista? Toi on sun vaimos? On se vaimos. Olette edelleen yhdessä? Joo, kyllä. Siis miten ihmeessä, anteeksi vaan, siis miten ihmeessä sä oot saanut iskettyä noin hemmetin seksikään naisen? Anteeksi. No sitä sopii kuule ihmetellä uudemmankin kerran. Mutta miten se on onnistunut? Mikä on teidän niin liiton salaisuus? Se on noin pensselit varmaan tossa. Kyllä. Niin viikset, pensselit. Mulla meni hetki aikaa. Mä kyllä ymmärsin. Tunnen pensselisetä kappaleen. Niin, tämähän on oikeasti, teillähän on monikulttuurinen suhde. Siis vaimo on muslimi eli tatari ja sä oot juutalainen. Joo. Ja hirveästi puhutaan näistä monikulttuurisuuden ongelmista nykyään. Niin onko teillä ollut mitään niin ongelmia tästä? Voi, tietäisitpä vaan. Eikö kerro oikeasti? Eli vaimo on tosiaan tatari ja Suomessa taitaa olla tatareja ja juutalaisia suunnilleen saman verran. Eli, niin tatarit on siis muslimeja? Yli 1000 ja alle 1500, mulla on tämmöinen käsitys. No, mutta miten se, eikö teillä tullut mitään ristiriitaa siitä? Ei siitä, kaikista muusta kyllä. Mistä? Kerro nyt, mistä te riitelette? Ja
tosiaan niin meillä on perheessä näitä uskontoja useampia, mutta ollaan hyvin suvaitsevaisia tietysti ja lähdettiin siitä silloin, kun lapset oli pieniä, että ne sitten aikanaan itse päättävät, mitä tekevät. No mitä niistä on tullut? No ne ei ole julkisuuden henkilöitä, niin mä en sen tarkemmin. Okei. Viivi Pumpanen, miten sun mieskuviot? Ei ole. Ei oo? Minä elelen koirani kanssa, me ollaan sellainen taistelupari. Sä teet kuitenkin siis tämmöistä ohjelmaa, jossa etsitään ihmisille kumppania. Mä oon ymmärtänyt, että sä tykkäät vähän tämmöistä niinku bad boys-tyyppisestä miehestä, vähän niin kuin mun tyyppisestä. Miksi sä naurat? Siis mä en ole niinku Antti Reini meets Woody Allen. Mä nauran vaan sille bad boys-meiningille. No pitääkö se paikkaansa? En mä tiedä, siis kun mä uskon, että siis kuitenkin on seurustellut ihan tarpeeksi, sen takia mä oon niinku nyt itsekseni tässä puolisen vuotta viettänyt, koska mä uskon, että on tärkeää oppia elää itsekseen ennen kuin voi sitoutua elää jonkun toisen kanssa ja oppii itse elää itsensä kanssa ensin. Toihan on ihan hyvä, koska monet ihmiset pelkää yksin olemista, koska ne tietää joutuvansa huonoa seuraa. No mutta jotenkin silloin musta tuntuu, että nuoret naiset ja kyllä miehetkin niin pelkää oikeasti olla yksin, että se pelottaa jäädä yksin. Niin sit mä päätin vaan puoli vuotta sitten, kun edellinen parisuhde loppui, että nyt mä opettelen olemaan itse yksinäni sitoutumaton muista. Otsikossa näistä, siellä oli jotain perheen rikkomista ja oli poikaystävä ja muuta aikaisemmin, niin miten sä kommentoit niitä? No se on vähän sillä että niinku aikaisemminkin etten kauheasti kommentoinut, että no jokaisen yksityisiä asioita, kuitenkin noin parisuhteet. Ja sit mitä lehdissä lukee, niin se on yleensä joku pintaraapasu jostain, mikä on yleensä jotain huupuheista lähtöisin. Että, no onko niissä ikinä virheitä? No ei niissä ainakaan näissä, kun selvitellään näitä kaiken maailman kiinteistöasioita ja muuta, niin kyllä aika oikein niissä osuu. Kiitos teille, tämä oli hemmetin hyvä keskustelu. Joko tää loppuu? Valitettavasti. Eihän me vielä asiaan päästy ollenkaan. Olisitko sä halunnut Ben esimerkiksi pilkata taistolaisia tai jotain? No ehdottomasti siis. Mikä sulla on tää ihmeellinen kommunisti taistolais? No ajattele nyt, ne ihaili Neuvostoliitto, no Itä-Saksa. Sitten? Ne on kaikki kuollut. Ne ei ole todellakaan kuollut, ne on 60-vuotiaita, mutta ajattele, ne oli sitä, että Itä-Saksa on hieno järjestelmä. Poliitsia pakolaisia ammuttiin muurille kuoliaaksi ja yksipuolueen diktatuuri käytännössä Neuvostoliitto. Ne ihaili. Onko siellä vielä vallassa semmosia? Ne halusi Suomeen semmoisen systeemin. Se on ihan sairasta. Pitääkö semmoista antaa anteeksi? Ei ikinä. Ei ikinä. Koskaan ei unohdeta. Ja lopputekstin aikana niin Ben Zyskowicz voi haukkua hieman myös keskustapuoluetta. No sitä ei nyt haukuta tässä. Hauku vähän sen. Kiitos. Me nähdään huomenna kiistokuningatar Kaisa huomenna. Keskustellaan sitten se uuden puheenjohtajan kanssa, kun hänen... Se on totta, sitä ei vielä edes tiedä, kuka se on. Kuka se muuta? Mitä veikkaa? Ei aivan. Se Pekkarinen. Pekkarinen on yksi vahva edustaja. Siellä on joku nuori mies Oulusalossa nyt, joka ilmoittaa, että nimenomaan kuuluu. Onko se kansanedustaja? On. Näit sen A-talkin, missä me juteltiin Soinia ja Laaninen ja...